Miksi me ollaan täällä eikä ABC:llä? Mä en tiedä. Koska noi halus reenata ja siinä on pitkä, mutta asutaan Siurossa. Siurossa! Ei mäkään tykkää tästä, on liian alas saatana. Sillä on kumman puhuttu, mä sain kyytä. Minne mä heitän sitä? Työnnä sen suohon. No kun tässä ei ole suota lähellä. Työnnä sen kotiin? Joo. Oi. Kovempaa! Aina kun ollaan hopeella, niin sä viet mopon piiloon ja meet jonkun toisen kyyn. En mä vienyt sitä piiloa, mä no vein sen sinne, että se säilyy siellä. Neli piiloa, ettei kukaan näe sitä. Nää on vähän vittu sulla paska neeri. Ei mene edes 40. Morjesta. Huomenta. Moi. En pitäis poistua paikalta. Joo. Jotenkin me arvattiin. Joo. Oi joi. Sitten liikettä niveli. Juu. My thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, shit, just let me go. Mikä on fiis? Kerro nyt vaan. Vähän paskaa tuu. Vähän paskaa. Onko nälkä? Mitä siellä on? Mä sen kerrosateria just. Katso tänne. En mä kehtoa. Mitä sun kaveri? Onko nälkä? No en tiedä. Et sä sitä sitäkään. Ei saatana. Meneekö toi kovaa? Kato. Leikkaa kohta. Ai, totta kai se menee kovaa, kun se on husse. Niin se, ha? Fucking boss, put your hand up. Never put it down, cause you're banging to the answer. 2010 trend, put the iPod on bend. And the wild try to play this instead of answer.
motherfuckers living in the mansion. Yeah. Freestyle Friday number 9. Thanks to Rat-A-Tat for letting me steal their beat. It's very kind of them. They're nice guys. Anyway, happy Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around, it was real sunny the other day. Onko kivaa? Joo, parasta. Parasta? Oh, joo. Onko tosi parasta? Joo. Mopot vaan menee bärbärä. Niin no. Mites muuta? Mä oon Valtteri, mä oon laiski kuvaaja. Mä? Joo, sä oot tuo oma TM. Isin TM. Vai hyvää videoa. 3D-kuvaa. 3D-kuvaa, oo. IG-seuraus. Ei. Onko se vielä nime? Vakkilainen. Mä en tiedä sanoa vielä.